Onko se rasistinen puolue vai isämaallinen puolue? Ja kyllä mä sanon suoraan, että se on rasistinen puolue. Joo. Me nähdään, että valkoiset suomalaiset on arvokkaampia kuin muut kansat. Onko se niin kuin silleen, että ootteko te niin kuin natseja? No hyvin lähellähän me on. Niin. Niin Suomessa oli IKL ja sitten Saksassa oli kansallissosialistit ja Italiassa oli fasistit ja Espanjassa oli frankolaiset ja niin edelleen, tai falangistit ja tämmöisiä niin kuin kolmannen tien liikkeitä oli jokaisessa Euroopan maassa siihen aikaan. Ja täytyy sen saman niin kuin lokeron tai saman tyhjän ajattelin, että ne irtisanoutuu tämmöisestä läntisestä kapitalismista ja sitten neuvostoliiton kommunismista ja tämmöistä taloudellisten suuntausten sijasta löytää enemmän niin kuin voimaa siitä kansansyntymyyteistä ja perinteistä ja tämmöisistä. Eikö mä näen, että ilman muuta me ollaan osa sitä porukkaa ja me ollaan niin perinteinen oikeistopuolue. Mitä sä ajattelet romaneista? No nehän on intialaisia. Kuuluuko ne Suomeen? Ei, ne kuuluu Intiaan. Mä lainasin tämän viestin ja sanoin, että ajatus juutalaisuuden kriminalisoista kuulostaa aika hyvältä. Pelkästään se, että mä sanoin, että se kuulostaa aika hyvältä. Niin se oli itsessään, missä oli tuomio.